lausunto, joka on pantu tämmöisen pyörän muotoon, niin pistäs ajattelemaan sitten siellä vielä Helsingissä uudelleen, että onko tämä nyt järkevä tapa lähteä etenemään vaiko ei. Tässä on tässä pyörässä, niin tässä on sitten vielä niin kuin näkyy, niin tässähän on normaalit polkimet ja tuolla näkyy rattatkin näin ikään. Mutta kun tästä puuttuu, niin puuttuu takanta rataa ja sitten puuttuu olennainen osa ketju, niin tämä vaan polkkoo paikalla. Ja tällä pyörällähän ei tietysti hirveän paljon pese mihinkään. Ja tarkoitus olisi, että tämä pyörä tavoittaisi valtakunnan päättäjiä siellä Helsingissä ja niinpä minä olen valmistautunut, eihän tällä nyt pysty ajamaan Helsinkiin asti, kun tämä on mikä on, mutta mielellään tämän toisi sinne nähtäville, että miltä tuntuu maakunnassa ja ainakin tässä niin kuin meikäläisen verstalla pihamaassa, niin nykyinen sote-uudistuksen valmistelu ja lopputulema näyttää joltain tältä. Niin kysymys kuuluu, onko tämä hyvä, pystyykö tällä joka paikassa Suomeen ajelemaan silleen tasaisesti, niin, mutta niin kuin näkyy, niin tällä voi tässä vaiheessa, niin kyyti on aika epätarkka, kyllä. Mutta tämmönen, ja sitten tämä nimi, nimihän on kanssa hieno, tässä on Soma Orsi on tämän pyörän nimi, ja se tulloo sanoista SO yhtä kuin sote, MA on yhtä kuin maakunta, OR on yhtä kuin toisen pääsuunnittelijan nimeen kaksi etukirjainta, eli Orpo, ja SI, toinen pääsuunnittelija, on nimeltään Sipilä. Ja siitä tullut tämä Soma Orsi-nimi, joka on minusta oikein erittäin hyvä niin kun miettii tätä, mihinkä tämä liittyy, tämä koko pyörän rakentaminen. Mutta tämmöiset pienet erilaiset lausunnot tästä Pohjois-Karjalasta Kontiolahden kunnasta Kulhon kylältä, niin haluan lähettää sinne valtioneuvoston ja eduskunnan suuntaan. Että ei muuta kuin toivottavasti tämä lausunto puhuttelee enempi kuin ne sähköpostina lähetetyt rastiruustun systeemit, jolla ei näyttänyt olevan kovin suurtakaan merkitystä näiden tämän suunnittelun osalta. Jotta ei kun onna ja menisi sen mie lähden ajelemaan tai mieluummin työntämään kohti Helsinkiä tätä puolta. Tällä tavalla.